sitten, vaan oliko se antidopingia se juoma, mitä otit? Antidoping? Niin, mikä se semmonen on? Kun se vaikutti heikentävästi. Ooo, en mä tiedä. Superjuoma, aina superjuoma. Superjuoma toimii. Eläkänä, mitäs pidit matsistas? No, sanotaan näin, että toi yläköysi ei ollut kauhean kiva, mä en tykännyt siitä yhteen. Aika hurjaa. Pitää muuten kysyä, että mitä pidit illasta, oliko hyvä ilta? Se oli todella hyvä ilta. No mäkin tykkään, mä saan kunnon naurat, mulla on ihan sikaa hauskaa. Niin, hyvä mä. Mitä muuten innostuit wrestlingin, mitä päätit lähteä mukaan? Tutta noin, niin mä vaan tykkään tästä laista, ei siinä mahda mitään. Kyllähän se on hyvä. Sulla on nää hyviä juttuja heittää, mä tykkään. Se on hyvä värjiläiskä, tiiätsä? Kiitos, kiitos. No hyvä, mikäs paita sulla on? Mestaripaita. Mä olen molemmat muuten mahamiehiä. Mahamiehiä. Se on hyvä. Saanko ottaa tälle yhtä? No niin. Hyvä. Hyvä. Kattokaa Sam. Uncle Sam Patriotin videoita, ne on tosi kovia. Kiitos kuningas! Yeah! Yeah! Kyllä!